Amanda. Luna. Tämä on äiti Mikael. Toimii isänä. Tämä on Helmi. Nelli. Cole. Britney. Linnea. Rakkautta ilmassa on sarjan nimi. Pausa. Mitä mä laitan vaatteeksi? Mä saatan tietää. Helmi, älä herätä enää. Et sun siskua haivoo. Kuka herätti mut? En minä. Niin varmaan. Mä menen kylpyyn. Mä kyllä tiedän mitä mä otan. Hei, voisit laittaa mun vaatteiden laitos? Voin tietenkin. Ja muun. Ja tietenkin muun. En minä nyt tiedä. Ja kai mä nyt sitten voin. Onks sä hereillä? No valitsepa niin minä katson. Otatko sen perukin? Okei. Nyt. No ei tuolta ainakaan. Ups. No olis toi ihan hyvä mulle, mut ei kauheasti sulle. Ups. Vähän paikkaan. Ihan hyvä. Mut no toi on paras. Ota toi. Se on tosi hyvä. Mä... Ehkä nyt ihan tuota. Se on vähän liian iso. Päätsin hyvä, mut kokeilepa tätä. Kokeilepa tästä. Ja toivottavasti tykkäät. Ole hyvä. Joo. No selvä, olet valmis. Jee. Laita. Nyt laita jotain. Mä en näe. Jos sä et näe, niin eiköhän se ole sit selvää, että se ei sovi. Jos sä et näe siitä mitään. Onks nyt? No ei varmaan oo. Maailman paras, ota tuo. Yes. Hei, isi äiti tulee. Ja miksi täällä on vielä valot päällä? Kellohan on vasta 6. Siis täällä on tuo. Hei, kello on vasta 6. Joten menkääpä takaisin nukkumaan. Meidän kello ei ole vähäistä. Joo, sori toi äskeinen, koska mulla tuli nenästä pienesti verta. Nyt mennään nukkumaan takas. Eihän. Ne meni jo pois. Ehkä kannattaa totella, mut jos... Ja miten tää koru tässä leijuu? Tää leijuu. Ei se leiju. Mitä helkkaa? Laita se nyt. Okei. Mene. Musta tuntuu, että tää peili kohta menee rikki. Ai mikä? Musta tuntuu, että tää peili kohta menee ihan mätäksi. Ja niin tapahtuikin. Tän. Mun nenä. Joo, kiitos Tollo tosta sun jutusta, että sä teit todella, se sopii just tilanteeseen. Eipä se mitään. Nyt herranen aika sinne nukkumaan. Herranen? No, menkääpä nyt sä takaisin perään. Minä sanoin, että vaan tällä kädellä. Ja toinen juttu, miksi täällä on vaatteet? No menkääpähän jo nukkumaan.
Juu, musta tuntuu, että mä voisin päästä teidät nyt tuskista katsomassa tätä hirveän huonoa laatuista sarjaa. Ja sitten siitä vaan. Nyt tulee feilaukset, jotka on ehkä maailman hauskimpia kohtia tässä. Mutta nauttikaa. Noniin, tarkena. Noniin, nauttikaa. Tuntuu, että tää peli menee kohta rikki. Vai mitä? Että menee rikki. Ei sun noin monta kertaa tarvinnut. Oli se helpomminkin mennyt. Tön. Mun nenä. Hei, se. Ai. Hei. Tuolla ääni juttu. Olis ollut paljon parempi sänkykin. Miksi tää loppuu tässä? Tää meni ihan peli. Miksi mulla on vieläkin vaatteet päällä? Ai niin. Joo. Hei, Hei, Nelli. Miksi sun husetti on täällä? Hei, me ei sovittu mistään tollasista kohtauksista. Nyt loppu, nyt. Mä menen tänne. Ei, täällä on liian pimeätä. Salama. Ei juman kekkaa. Nyt tässä näkyy mun kuva, että voi juman kekka. Jatkoa tulossa pian.